Eli seuraavana puhutaan sitten vähän tuosta meidän sovellussalkusta. Ja sovellussalkun tuottamista eduista OP-ryhmässä tulee meille puhumaan nyt sitten Jarmo Laine. Tervetuloa, Jarmo. Mahtavaa saada sut tänne. Meillähän on just valmistunut meidän sovellussalkun uusi template, eli tällaisen niin kuin yksinkertaisen, helposti käyttöön otettavan sovellussalkun template ja demo. Eli meillä on Marita ja Esa ja Joakim, jotka mielellään sitten sitä demoa teille näyttää, olkaa yhteyksissä. Mutta Jarmo, sä oot jo pitkään käyttänyt meidän sovellussalkkua. Kyllä, kyllä. Niin, ja sä tulet kertomaan sitten OP-näkökulmasta kokemuksia. Sä oot enterprise-arkkitehtinä, ja oliks niin, että 40 vuoden kokemus rupeaa olemaan jo ohjelmistoalalta? Tänä vuonna tulee täyteen 40 vuotta. Nimen... Mihin se aika on kadonnut? Eli tänä juhlavuotena sä tulet myös tänne meille kertomaan niistä kyllä, hyödyistä ja eduista. Eipä muuta kuin tsemppiä esityksiä, ja kohta jutellaan sitten lisää. Kiitoksia. No niin, mukavaa päästä esiintymään näinkin isolle live-yleisölle. Pitkästä aikaa itse asiassa. Onhan tässä näitä Teams-koulutuksia pidetty sun muuta vaikka kuinka ja paljon, mutta mukavaa päästä ihan tämmöiseen live-tilanteeseen. Nimi oli siis Jarmo Laine, Enterprise Architect, ja joka siis suomeksi sanottuna tarkoittaa, mä teen vähän kaikkea, mitä ATK:hon nyt kuuluu. 40 vuotta tullut tehtyä hommia, olin muuten projektipäällikkönä parissa IT-projektissa. Lopetin siihen. Huomasin, että mä oon enempi tämmönen tekninen kaveri ja se projektiveto ei ihan natsannut. Ehkä se johtui siitä, että meillä ei ollut Thinking Portfolion projektisalkkua käytössä. Mutta tosiaan mä oon vähän poikkeava tästä muusta esitysporukasta, koska mä kerron nyt sovellussalkusta. Ja mulla on muutama asia, jotka mä haluan kertoa siitä, mitkä meidän kokemukset on, minkälaisia hyviä käytänteitä ollaan löydetty ja miten se auttaa meitä OP:tä sen polulla pilveen eli meidän järjestelmien modernisaatiossa. Mutta lyhyesti OP:sta, kaikkihan nyt OP:n tietää. Suomen suuri ja kaunein finanssitavaratalo. Eli meillä on 3,6 miljoonaa pankkiasiakasta, 1,7 miljoonaa vakuutusasiakasta, Pohjola-vakuutus siis. Ja meillä on 103 pankkia ympäri Suomea, kuten näette, ja muutkin hienot luvut näkyy tuossa. Mä tuun tuolta keskusyhteisöstä, eli me tuetaan pankkia ja vakuutusyhtiöitä muun muassa antamalla heille tietoteknisiä ratkaisuja hommiensa hoitamiseen. Ja mun yksi vastuualue on meidän arkkitehtien, OP-arkkitehtien työvälineiden vähän niin kuin perään katsominen, ohjaaminen ja näin. Ja niistä yksi tärkeä on tietenkin sovellussalkku. Itse asiassa me puhutaan järjestelmäsalkusta, koska meidän järjestelmät on niin kompleksisia, isoja, että ne voi koostua useasta sovelluksesta, siksi järjestelmäsalkku. Mutta mitä mä ajattelin, kolme asiaa käydä läpi. Hieman taustaa, 10 vuoden polku, mitä me ollaan käytetty järjestelmäsalkkua. Sitten mä halusin tarkastella asiaa vähän niin kuin tiedon tuottajien, jotka tuottaa tietoa sinne järjestelmäsalkkuun, tiedon kuluttajien, jotka saa tietoa tuolta sovellussalkusta, kuin sitten myös tiedon omistajien ja me ollaan finanssialalla, meillä on kaiken maailman regulaatiota tulee lisää ja lisää EU-tasolta, kansalliselta tasolta, niin meillä on sitten myös paljon valvonnallisia tehtäviä. Ja sitten lopuksi mä vielä kerron vähän tästä meidän uusimmasta asiasta, eli tuosta meidän modernisaatiosta ja miten järjestelmäsalkku tukee sitä. Lyhyesti taustaa. 2014 otettiin sovellussalkku käyttöön. Se oli alkuun semmoinen vaan niin kuin järjestelmärekisteri, mihin nyt suurin piirtein pakolliset tiedot vietiin ja noin, että tiedettiin mitä järjestelmiä meillä on.
Ja 2022 otettiin tämä hubi käyttöön, suosittelen, kannattaa, jos vielä käytätte vanhaa versiota, niin ottakaa ihmeessä käyttöön. Ja meillä on myös muitakin salkkuja, on tämmöinen Resolution Relevant Services, joka itse asiassa FIVA vaatii meiltä. API-portfoliota löytyy, meillä on pari muutakin salkkua, joita on käytössä, mutta tänään siis keskiössä järjestelmäsalkku. Alun perin siellä oli tosiaan vaan tuommoinen Baltiaralla 30 attribuuttia. Pikkuhiljaa nyt tähän päivään, kun ollaan tultu, niin käyttö on kasvanut huomattavasti. Sinne on viety yksi mun mielestä parhaimmista kuluttajia palvelevista ominaisuuksista on esimerkiksi tämmöinen Business and Technology Fitness-arvio, jolla näkee helposti Gartnerin Time-kaaviossa, mihin tämä mun järjestelmä sijoittuu tässä nelikentässä. Samoin siellä on sitten tullut viranomaisvaatimusten takia, koska me olemme huoltovarmuuskriittinen toimija. Meidän pitää siitä myös kertoa ja todistaa valvojille, että olemme täyttäneet kaikki vaatimukset. Uusimpana tuli nyt, itse asiassa tällä viikolla meni tuotantoon, liiketoimintakriittisyystieto, jolla me pystytään evaluoimaan meidän järjestelmien kriittisyyttä toisiinsa nähden. Samoin meillä on siellä noin teknologiaplatformit, kuin myös arkkitehtuurista paljon asiaa. Sitten on tietenkin GDPR, tietosuoja, sille on ihan oma välilehtensä. Samoin on risk and compliance-puoli, sillekin on oma välilehtensä eri kysymyksineen, ja tietoturva. Sitten toi yksi viime vuonna tullut oli tämä production data usage. OP:lla on pitkä historia. Meillä on myös siis paljon vanhaa legacy-softaa pyörimässä siellä, ja ennen vanha, ennen tämmöisiä GDPR-hömpötyksiä, niin silloinhan otettiin vain dumppi tuotannosta ja lyötiin se testipuolelle ja ruvettiin testaamaan. No, ei käy enää. Se pitää sanitoida, se pitää anonymisoida ja niin päin pois. Kontrolloimme myös sitä tuolla sovellussalkussa. Vähän statistiikkaa. Tietojärjestelmiä on yli 1300 rekisteröitynä sinne. Käyttäjiä about reilu 1500. Sinne tehtiin päivityksiä viime vuonna 6000 ja Power BI-raportteja katsottiin, tuo vähän alakantti itse asiassa tuo 6000, se on ehkä enemmän 7-8000 katselua. Ja tänä päivänä siellä on 120 attribuuttia. Tuossa näkyy vielä lista, mitä siellä on. Esimerkiksi ICT:hen liittyen on 25 eri attribuuttia, joilla nähdään, mikä on production model, missä sitä ajetaan, mitä teknologioita käytetään, minkälainen arkkitehtuuri siellä on, miten kompleksinen se järjestelmä on. Ja mennään sitten eteenpäin. Eli 10 vuotta on käytetty, tyytyväisiä ollaan. Eihän se ole arkkitehti eikä mikään, joka ei piirusta ainakin yhtä Archimate-notaation mukaista kaaviota. Eli meillä on siis tiedon tuottajat, lähinnä product ownerit ja tech-leadit, tiedon kuluttajat ja sitten näitä tiedon omistajia ja erinäköisissä rooleissa olevia valvontatahoja. Eli meillä on noin 500 tech-leadia ja product owneria, jotka syöttää ja ylläpitää niitä järjestelmätietoja sinne. Paljon tulee myös tietoja, saadaan integraatioiden kautta sinne niin kuin valmiiksi. Mä ajattelin esittää tämän asian näin, että haasteet, joita olemme eri käyttäjäryhmien kanssa kokeneet, ja miten me ollaan keksitty joku konsti, että saadaan nitistettyä se haaste. Eli haasteenahan on se, kun tulee uutta sisältöä, meillä on backlogilla vaikka kuinka paljon tavaraa tällä hetkellä, miten me saadaan se niin kuin kerrottua kaikille näille eri ryhmille, että mitä uutta on tulossa, että he ottaa sen myös käyttöön. Kuinka me varmistetaan, että järjestelmät kaikki löytyy sieltä. Tässä takavuosina kävi sillä, että joku näppärä
toimittaja kävi heittämässä hienon demon jollekin liiketoimintayksikölle ja ne päätti, joo kiva, hei tähän me otetaan. Me otetaan tää, jes. Sitten kuukauden päästä tuli meidän arkkitehtien ovelle kolkuttele, että hei, me hankittiin tämmöinen järjestelmä, nyt se pitäisi integroida, voisitteko te tehdä? Ja tämmöistä hallitsematonta tekemistä, niin se haluttiin saada ehdottomasti kuriin ja siihen käytetään järjestelmäsalkkua. Kuinka varmistetaan, että kaikki tarvittava metadata on siellä ja on oikein? Ja kuinka varmistetaan, että integraatiot skulaa niin kuin pitää? No, ensinnäkin toi ensimmäinen kohta, toi tiedottaminen, niin olemme havainneet, että meidän tiedottamiskampanjat, täällä on muun muassa product owneri Essi Omeri, mun pomo niin kuin tässä tältä osin, niin se, että ensin mainostetaan, tämmöistä on tulos, sitten kerrotaan, nyt se tuli, nyt se on tuotannossa, ja sen jälkeen vielä kerran eri foorumeissa käydään mainostamassa sitä, että hei, käytä tätä, koska tästä on sulle tätä ja tätä hyötyä. Sitten me tehtiin tosiaan tuo tylytemppu, että mitään et saa hankinnasta, mitään resursseja et voi tilata, et voi tehdä mitään niin kuin hankinta-asioita ilman, että järjestelmä on rekisteröity järjestelmäsalkkuun. Sitä ne välillä kiroo kyllä liiketoiminnassa, mutta joku roti sen olla pitää. Ja sitten toi, että miten me saadaan se käyttöliittymä mahdollisimman miellyttäväksi. Alasvetolistat, pakolliset paneelit, radiobattonit, kaikki mahdolliset mahdollisimman helposti, että klik, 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 homma on tehty. Samoin sitten olemme erityisesti panostaneet avusteisiin, joka ikisellä paneelilla, mitä meillä siellä on, on oma avusteteksti, joka sisältää myös linkkejä erilaiseen ohjeistukseen meidän intrassa ja myös lisätietoja, mistä voit kysyä, jos en ihan vieläkään ymmärrä, mitä mun piti tehdä. Ja sitten raportointi. Meillä on tämmöinen sisällön laatunäkymä application portfoliossa, mutta myös Power BI-raporteilla. Nyt voitte kysyä, että miksi me käytetään Power BI:ta. Tämä oli varmaan semmoinen kysymys, mikä olisi tullut. OP tuottaa useampia tuhansia raportteja jatkuvasti, sisäisesti ja ulkoisesti. Ja meillä on vahva Power BI-osaaminen talon sisäisesti, sisäisiä kehittäjiä. Niinpä todettiin, että ne kuluttajat on tottunut käyttämään Power BI:ta. Miksipä en näytetä ne raportit suoraan siellä? Ei tarvitse mennä edes tinkkariin ollenkaan, meet vaan Power BI ja katot sieltä. Sitten yksi ongelma on ollut, ja on vähän vieläkin, järjestelmien pitäminen ajan tasalla. Eli miten varmistutaan, että siellä vähintään puolen vuoden välein käydään tsekkaamassa, että onko joku tieto muuttunut ja päivitetään se. Tähän me ollaan nyt tänä keväänä julkaisemassa tämmöisen automaatin, joka tsekkaa kaikki järjestelmät läpi, koska jokaisessa tiedossa on oma aikaleima. Me nähdään, että onko täällä käyty päivittämässä. Jos ei, siitä lähtee automaattisesti sähköpostia. Notifikaatioitakin ollaan harkittu, Teams-chattia ja näitä ollaan harkittu, mutta e-mail nyt lähdetään liikkeelle. Ja näin muodoin sitten eskaloidaan, jos ei tapahdu mitään. Pannaan vaan roskapostiin kaikki ne. Niin me eskaloidaan se tämän PO- tai tekkiliidin pomoille, että hei, jotain on tekemättä. Ja tietenkin meillä on tuo kattava raportointi, meillä on siellä oikein tämmöinen puuteraportti, syntiraportti. Sieltä näkee jokainen vastuuhenkilö itsensä, että ai, eihän mä muistanutkaan tehdä. Täytyisi laittaa sinne joku kannustin vielä lisää, että punaisena vilkkuu, jos se ei ole tehtynä. Ja sitten nuo integraatiot, niin niihin me ollaan itse asiassa käynnistämässä yhteistyössä Arvon Thinking Portfolio-kollegoiden kanssa. Tämmöinen määrämuotoistaminen, että dokumentoidaan ja julkaistaan noi
rajapinnat niin meidän sisäisesti kuin myös yhteistyössä Thinkin portfolioväen kanssa, että me saadaan tarkka tieto siitä, mitä integraatioita on minnekin, mitä dataa kulkee minne päin ja kuinka usein. Sitten nuo käyttäjät, kuluttajat, business management, ICT management, liiketoimintajohto tuolla noissa heimoissa ja sitten enterprise arkkitehdit ja näitä on muitakin, mä otin nämä nyt esimerkiksi. Miten me saadaan niin kuin ymmärrys, mikä on tietyn osa-alueen, vaikka sanotaan vähittäispankin järjestelmien tilanne? Kuinka saadaan mun vastuualalla olevat järjestelmät helposti esille? Ja miten mä saan tietää se, että okei, missä elinkaarin vaiheessa järjestelmä on? No, me ollaan koitettu opettaa ihmisille, että siellä on filtteröintimahdollisuus ja sitten siellä on tämä laatunäkymä application portfoliossa, mutta se löytyy myös Power BI:sta. Ja sitten on erikseen vielä tähän, kun meiltä regulaatio riivaa, niin tämä risk, compliance ja security laatunäkymä erikseen myös Power BI:ssa. Ja tarpeen mukaan tehdään sitten, kun ei se ICT-johto jaksa klikkailla sieltä niitä valintoja tarpeeksi, niin tehdään räätälöitä raportteja, että me suoraan tuohon linkkiin sieltä näet. Edelleen taas filtering application portfolion puolella Power BI-raporteilla. Samoin tuo tekninen status, me nähdään siellä, että minkälaisia arkkitehtuureja on käytetty, kuinka kompleksinen tämä järjestelmä on, mikä sen elinkaari on tällä hetkellä. Ja molemmat taas application portfolion puolella näet, tai sitten Power BI-raporteissa. Vielä viimeiseksi, mutta ei vähimpänä käyttäjäkuntana on etenkin nämä kontrollerit, jotka niin kuin tsekkaa, että validoi, että tietosisältö on ok. Eli tuossa on lista erinäköistä tietosuoja, regulaatiovaatimukset, risk management, security puoli ja sisäinen tarkastus käyttää myös näitä näkymiä, koska he haluavat nähdä, että onko kaikki asiat kunnossa. Taas kerran, filtteröinti application portfoliossa, Power BI-raportit ja myöskin me ollaan tehty sitä, että eri noilla regulaattoreilla on vähän erilaisia vaatimuksia. Välillä ollaan otettu ihan eksporttia tuolta Thinkin portfoliosta ja tehty siitä sitten tarpeellinen raportti tämän regulaattorin vaatimassa formaatissa. Sillain. Se oli näistä, eli tiedon tuottajat, tiedon kuluttajat ja tiedon omistajat plus tiedon valvojat, jos näin halutaan sanoa. Mutta meille tuli tässä tämmöinen pikku rasti, OP:n historian suurin IT-muutos, eli 2023 käynnistettiin tämmöinen tietojärjestelmien modernisointi ja muutosmatka. Tarkoitus on siirtää koko OP:n IT-infrastruktuuri ja tietojärjestelmät pilveen. Pikku homma. No siinä kun sitä ruvettiin miettimään tai ICT-johto asetti tämän strategian, lähdettiin funtsaan, että okei, miten me tämä saataisiin hoidettua, niin me tehtiin sitten sillä viisi, että me tehtiin tämmöinen täytettävä paneeli sinne Thinkin portfolioon, tai siis järjestelmäsalkkuun, mistä näkyy, että mikä on järjestelmän osa, mikä sen uudistamisstrategia, kaikki varmaan tietää Gartnerin 7R Renewal Strategy, ja koska sitä pitäisi soveltaa tähän mun järjestelmään. Entäpä se kaverijärjestelmä? Koskahan se on menossa? Entäs tämä platformi, josta mä oon riippuvainen? Miten mä voin dokumentoida tämän roadmapin niin, että kaikki muutkin näkee, mitä mä oon suunnitellut? Plus sitten, huom, tämä on niin kuin jatkuvasti ylläpidettävä, eli kun suunnitelmat tarkentuu,
niin sitä mukaan tätä päivitetään. Ja sen tuloksena me tehtiin sitten tämmöinen Power BI-gantti, joka generoituu automaattisesti järjestelmäsalkun tiedoilla. Eli siellä näkyy, sieltä saa valittua tietyn osa-alueen tai tietyt järjestelmät ja näkee heti, että mihin, koska se on menossa, mille alustalle, mitä sille ollaan tekemässä. Onko se ehkä, arkistoidaanko se, ajetaan alas vai siirretäänkö pilveen sellaisenaan vai tarviiko siellä tehdä jotain ihan koodaustöitä. Ja tämä on nyt saanut kiitosta kovasti, että kerrankin saadaan, niin kuin, ei tarvitse PowerPointista piirustella niitä viivoja, vaan se tulee automaattisesti. Itse asiassa kävi vielä sillä viisi hassusti, että tämä ei ehtinyt tähän mun esitykseen, kun se tuli eilen. Meidän kun liiketoiminta tietenkin haluaa vähän tietää, että no okei, siirrytään nyt sinne pilveen, siitä on näitä ja näitä etuja, mutta mitä se maksaa? Kuinka paljon siitä tulee kuluja? No, esittelimme tätä muutamalle näppärälle kontrollerille, jotka Excelin kanssa pulaa kaiken näköistä, ja Power BI:n kanssa, ja hehän saikin idiksi, että joo, mehän voidaan tehdä tämän perusteella arvio. Me nähdään, kuinka paljon järjestelmiä menee tiettyyn 7R-luokitukseen, kuinka kompleksisia ne on, mitä teknologiaa ne käyttää, ja vähän sopivia kertoimia käyttäen ja alan yleisiä, sanoisinko, käytänteitä apuna käyttäen, saadaan semmoinen hehtaaritason niin kuin suuri piirtein tämän verran tulee maksaa. Sitten kun tämä vielä elää tämä tilanne koko ajan, suunnittelu etenee ja näin, niin loppujen lopuksi sitten me saadaan tästä semmoinen dynaaminen näkymä liiketoiminnalle. Tämän verran se tulee maksaa ensi vuonna, seuraavana vuonna ja niin päin pois. Mä ällistyin tästä heidän innovatiivisuudesta, mutta käytämme tinkkarissa olevia tietoja ja job saadaan jonkin sortin euromäärä, mitä tämä tulee kustantaa. Kolme take away. Ensinnäkin toi järjestelmäsalkku 10 vuoden aikana on muuttunut yksinkertaisesta rekisteristä hyvinkin monipuoliseksi erityyppistä järjestelmiä koskevaa metadataa sisältäväksi masterdata-lähteeksi. Miten hanskataan tämä, kun meillä on niitä käyttäjiä aika paljon? Eli communicate, viestintä, vaikka se useimmiten epäonnistuu, mutta silti toistoa. Samoin sitten tämä, että emme halua, että joku, sanotaan liiketoiminnan edustaja, tulee kysyä multa, että no saisinko mä raportin näistä mun järjestelmistä? No. Self-service. Jos et halua tinkkarista katsoa, katso Power BI-raporteilta. Tee sopivat suoratukset ja siellä se on se tieto. Eli self-service. Meillä on niin valtava tämä meidän Open Think-tiimi, eli se on minä ja Essi, niin ei meillä oikein ole aikaa sitten tämmöisiä, että itsepalvelua, mahdollisimman helppokäyttöistä. Ja viimeisenä tosiaan tämä roolimuutos, eli emme ole enää pelkästään monipuolinen metadatavarasto, vaan suunnitteluväline, jota käytetään tämän merkittävän transition, hei 1300 järjestelmä, merkittävän transition suunnitteluun ja myös, näköjään huomenna palaveriaiheesta, myös sen kustannusten arviointiin. Että voisin sanoa, että järjestelmäsalkku on keskeinen osa meidän suunnittelu- ja johtamisjärjestelmää. Se auttaa näkemään, missä ollaan nyt, mihin ollaan menossa, mitä se maksaa, kuinka kauan se kestää. Näin.
Mun pitää selvitä taas tästä tavaravuorosta. Mä en tietenkään tajunnut tätä tässä välissä selvittää. Näin. Kiitos Jarmo. Se oli ihan super hyvä ja inspiroiva esitys. Tässä hyvä. Pienenä kiitoksena. Kiitoksia. Kiitos. Hei, kysymyksiä. Mitäs ajatuksia herättää sovellussaukko? Markus Röö, Metsä Group. Miten paljon tämä menee limittää tai poikittaa tämä IT-palveluhallinnan kanssa? Eli jos ajatellaan CMDP ja kaikkea tämän tyyppisiä, niin onko tässä yhtäläisyys tai liityttekö jotakin tuonne niin kuin tyyli service-nauhun? Tai... Joo, meillä on siis linkitys meidän service-nauhun. Eli täältä järjestelmät luodaan sinne servicenauhun. Sitten niihin linkitetään erilaisia teknisiä asioita, kuten testiympäristöt, kehitysympäristöt, serverit ja sillä lailla. Eli meillä on se selvä jako, että täällä on niin kuin loogiset järjestelmät. Siellä on sitten enemmän servicenaun puolella ne tekniset asiat. Mutta siinä on kuitenkin kahdensuuntainen linkki, että jos sä muutat siellä servicenaus jotain, täällä järjestelmässä alkossa olevaa tietoa, se tulee takaisin, tai sitten täältä menee tieto sinne. Hyvä. Sitten Mira. Terve vaan. Sanoit, että on se syntilista, ja sieltä lähtee sähköposteja. Onko se jotenkin automatisoitu tinkkarissa, vai onko siinä välissä joku muu systeemi, joka lähettää, vai katsotko sä aamuisin sen syntilistan läpi? En todellakaan. Eikö Power BI:ssa on siis tämmöinen syntilista, jos sun niin kun vastuuhenkilönä olet sinä ja sun nimi näkyy siellä, niin tsot, puutteita löytyy. Sen saa niin kun itse käydä katsomassa. Tietysti me voidaan välillä vinkata sun pomolle, että käy katsoa vähän tuota. Mutta sitten automatiikka niin kun sähköpostien lähetyksessä, tämmöiset muikkarit, se me tullaan automatisoimaan Thinking Portfolioon. Se käy kerran päivässä läpi tietosisällön tiettyjen sääntöjen tullessa täyteen lähettää sähköpostia. Hyvä. Marja, mä haluan tehdä. Loistavaa. Hyvä. Onko vielä lisäkysymyksiä, kommentteja Jarmolle? Sieltä löytyy. Tero Keinovara, Nokia Oy. Kun sä sanoit, että sulla on toi Power BI käytössä, niin mitä sä vastaat niille sun asiakkaalle, kun katsoo Thinking Portfoliosta ja Power BI:stä ja ne datat ei olekaan samat? Eli kun Power BI päivittyy vain tietyin hetkin. Siihen on päivitysaikataulu, joka on annettu tiedoksi. Oliko se 5 kertaa päivässä? Tieto haetaan Thinking Portfoliosta sinne Power BI-raporteille. Okei, aika monta kertaa, 5 kertaa päivässä kaikki raportit. No kun sitä käyttöä tuntuu olevan niin paljon. Niin, ja loppukäyttäjät valittaa aina, että raportti ei ole päivän ajan tasalla. Mutta siellä näkyy kyllä niin kuin aikaleima, että tämä on päivitetty. Niin tämä näkyy, ja on nappi vielä, mistä voi itse päivittää, mutta kuitenkin. No, kyllä. 5 kertaa. Hyvä. Oliko vielä kysymyksiä täällä, tai onko siellä nyt tullut sinne etään kysymyksiä? Chattia voi kyllä käyttää. Muistutan vaan, että se löytyy tosiaan sieltä TP:n verkkosivuilta kaikille, jotka katsoo live-striimiä, niin laittakaa sieltä kautta kysymyksiä ja kommentteja. Joo, tosiaan thinkingportfolio.com, se meidän ihan normaali chatti on tällä hetkellä seurannassa näitä kysymyksiä varten. Miten mua kiinnostaa vielä pari kertaa tänään kuullut nimen Dora, eli eikö niin, että se on niin kuin digitaalisten palveluiden riskit ja tietoturvan parantaminen. Tämä on tulossa nyt toimeenpanoon ensi vuoden aikana. Miten teillä tulee näkymään se salkussa? Oletteko vielä miettineet? Se on jo näkyvillä. Siellä on omat välilehdet ja kysymyspatterit, joilla varmistetaan, että määräykset täyttyy. Just niin. Ja muutkin erilaiset sertifikaatit ja regulaatiot. Siellä on omat raporttinsa, mitkä te keräävät. Joo, hyvä. Joo, täältä löytyy kysymys. Tulee heti kun pääsin sanomasta, niin chatista tuli kysymys OP:lle. Aiotteko mallintaa integraatioyhteydet vain loogisesti alkulähteestä loppukohteeseen vai myös tuoda esiin, jos välissä on data-alustaa tai warehousea? Tällä hetkellä se on järjestelmästä järjestelmään, mutta itse asiassa meidän data platform
on oma järjestelmänsä. Eli jos se menee dataplatformin kautta, niin silloin se integroidaan sinne ja sieltä sitten taas eteenpäin. Hyvä. Hyvä. Vielä olisi aikaa ainakin yhdelle kysymykselle. Kerro, mä voisin kysyä siitä vielä siitä ihmisten, mä tiedän, että tämä kiinnostaa nimittäin, miten te pidätte sitä dataa. Dataa ajan tasalla ja saatte ne ihmiset mukaan. Niin kerro vielä vähän siitä monipuolisesta viestinnästä. Mitkä ne viestinnän muodot on, mitä te teette? Julkaistaan intraan uutisia, sitten tuonne Engageen eli entiseen Jammeriin. Sitten meillä on tuolla Teamsissa oma kanava, sinne julkaistaan. Määrätyn väliajoin lähetetään uutiskirjettä näille käyttäjille, jotka tuottaa sitä tietoa, että minkälaisia uudistuksia on tullut. Sitten meillä on aina, kun tulee joku isompi muutos, niin kuin nyt tuli tämä liiketoimintakriittisyys, meillä on banneri siellä, joka näyttää, että mitä on muuttunut, mistä löytyy lisätietoa. Siinä olisi muuten yksi parannuksen kohde, sinne voisi laittaa, se voisi olla rich text format se. Okei, joo, hyvä. Jarmo on maailman ihanin, hän antaa aina meille palautetta, mistä me keksitään, mitä kaikkia uudistuksia me voidaan tehdä, ja Keijo on siellä heti, että kyllä, näetkö, Keijo nyökyttää. Että. No niin, hyvä. Hyvä. Joo. Yes. Jos ei muita kysymyksiä, niin eiköhän anneta vielä aplodit Jarmolle. Näin meillä OP:llä. Ja täytyy sanoa, että kiitokset myös Essille, koska monet näistä esimerkiksi viestinnän ja kaikista muistakin, niin teette paljon yhdessä, niin ihan tosi paljon kiitoksia. Nyt kun mä pääsin kiittämään, niin tässä välissä, vaikka päivää on vielä paljon jäljellä, niin haluan kyllä meidän tälle järjestävälle tiimille jo esittää kiitokset tästä päivästä. Mä tiedän, kuinka paljon tämän tyyppinen tapahtuma meillä vaatii aikaa. Meillä Katri täällä jossain. Katri tätä liidaa ja erityiskiitos Katrille, mutta myös koko muulle tiimille, eli Maritalle, Esalle, Joakimille, Juhanalle, Tyynelle, sanoinhan varmasti, ja Viidarille, niin kaikille super paljon kiitoksia meidän myynnin, markkinoinnin ja asiakkuuden hallinnan tiimistä ja tietenkin sit myös kaikille muille. Kiitos. Mutta nyt me jatketaan ja sitten mä voin taas kiitellä yhtä meidän tiimiläistä lisää. Eli Anssi Nevalainen tulee seuraavaksi puhumaan siitä, että miten se strategia sitten muuntautuu portfolioksi. Tuuks sä tänne? Aivan sun tiellä, sä joudut loikkimaan sieltä. Joo, Anssi on tosiaan meidän portfolio advisor ja toisen meidän asiakkuustiimin vetäjä. Oot meidän senioreja ja sä oot meidän sekä riskisalkun että strategiasalkun, mä oon sanonut kaikille, että sä oot niiden